Välillä tulee yölläkin sellainen tunne, että pitäisi mennä avantoon, kun ei saa unta. Mutta sitten minä tiedän, että jos minä menisin, niin sitten minä ainakaan saa unta, kun se piristää. No kuule, minä olin jo silloin, kun minä olin 20-vuotias, niin, tai vähän yli, niin me käytiin Kouvolassa jo eka kerran silloin meidän toisen tytön kanssa. 25 oli pakkasta ja sitten siellä oli semmoinen avanto ja sauna. Se oli ton VR:n omistama. Ja kamalat löylyt oli siellä saunassa ja me käytiin monta kertaa uimassa ja saunassa ja päätkin taisi kastua. No sitten kun lähdettiin kotia, muutama kilometri käveltiin, niin sitten tuli kylmä ja flunssa sen jälkeen. Mutta en minä sen jälkeen kyllä pelännyt enää avantoon menot. Minä olen sitten aina käynyt eri vuosina, että nyt olen jo täyttänyt 80, niin olenhan me käynyt 60 vuotta. Ne siellä, kun me asuttiin Kuopiossakin jonkun aikaa, niin eihän siellä mitään avantointia ollut. Siellä me käytiin vaan, potkittiin aina rannasta vaan ne jäät Jussin kanssa ja autossa vaihdettiin vaatteet. Ja no tietysti sitten kun oikea pakkas tuli, niin eihän sinne sitten voinut mennä enää, mutta kyllä me joka kylässä me ja Varkaudessakin yritettiin, mutta siellä ei oikein onnistunut. Siellä ei ollut sellaista paikkaa. Ja Jyväskylässä mentiin ensin tuonne Tuomiojärvelle. Kun mulla oli se böönis, niin sitten se parani siitä, kun alkoi siellä käymään. Sitten tuossa Hynynen laittoi tuohon lähirantaan, kun me asuttiin tässä näin, niin laittoi tuon asuntovaunu ja siinä oli aina porukkaa hirveästi. Ja nyt on ollut toi koppi, lämmin koppi ja siinä on käyty sitten joka talvi. Että Jussillekin minä vein aina pyhelinä ja uikkarit tuohon rantaan, kun se tuli töistä. Ja sitten käytiin uimassa ja niin kauan kuin se nyt pystyi. Vaikka se oli jo sairastunutkin ja vähennetty sit työtäkin, niin sitten se jaksoi paremmin. Piti kunnossa. Ja mulle on auttanut aina, että mieliala pysyy virkeämpänä, kun siinä käy. Ja roppakin ehkä tykkää. Näin. Hän on enää Vilma. Niin, sellainen mielipide mulla on, että jos jollakin on oikein pahoja tuollaisia henkisiäkin vaikeuksia, niin jos se ei sinne uskalla itse mennä, lääkärien pitäisi järjestää, että ei kun liinat kiinni vaan ja humpsista heijaa sinne, pudottaa sen veteen ja sitten kun nousee ylös niiden liinojen kanssa, niin jep, huomaa, että on hengissä. Tadaa. Liian kova, mutta niinhän ne on hoitanut noita tämmöisiä mielialapotilaat kaikella viistiin, niin antanut niille sähkösokkia ja kaikkia, mutta tämä kylmäointi on parempi vielä. No, se on kuin sähkösokki. No nehän alkoi siitä, kun minä olin burnoutissa ja eikä siitä alkanut parantumaan, niin jotain oli tehtävä. Ja sitten me asuttiin vielä Pupuhuhdassa silloin. Kun me sitä käytiin siellä Tuomiojärvellä, niin kun me sitten tiedettiin tästä Kaakkolammen paikasta, niin muutettiin ihan tähän sitä varten, kun se avanto oli tuossa vieressä. Ja kyllä se on auttanut, kun asuu näin lähellä, niin kyllä siellä tulee käytyä. Että nytkin on 44 kertaa ainakin, tai 45 kertaa on käynyt tässä syksyllä, vaikka ei ollut vielä avantoakaan, mutta se oli kylmää. Pikkuhiljaa viilenee, niin ei sitä edes huomaakaan. Ei se sen pahemmaksi mene. Niin. Tämä on niin helppoa, kun on lähellä. Vaikka olisi liukas ilmakin ja liukas piha, niin sauvat mukaan ja menoksi. Mitäs tuliko minulta viime vuonna jotain olisi 160, en muista. Välillä käytiin pari kertaa päivässäkin. Kerta aamussa riittää kyllä. Niin kuin toi Pirjohan lähti tuosta naapurista mukaan, niin viime syksyn se alkoi mun kanssa. Ja se kävi koko talven ja oli niin hyvässä kunnossa. Ja nytkin se on käynyt sitten taas. Ja se aina, jompikumpi meistä aina laittaa sitten, että mennäänkö tänään. Ja no sitten toisina päivinä ei aina jaksa lähteä, mutta se on kannustanut sitten molempia, kun aina on niin kuin kaveri, joka lähtee tuosta naapurista.
No se oli semmoista, kato kun tuossa rannassa oli aina sit rälläporukkaa, jotka sotki siinä aina ja teki haitantajaa, niin totta kai me mummot oltiin aina sanomassa siinä, mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä, niin sitten siinä oli aina, sitten joku sen keksi, että mummo vaan vielä huolehtii täällä, ettei täällä sädetä paikkoja. No kaikki siivoaa jälkensä ja niitä on niitä lappuja seinät täyteen, että tee sitä ja tee tätä ja sitten joku papparainen siellä aina sitten lunta luopi, jos siellä on tullut lunta ja myös siivotaan sitä aina jälkeen meni. Ei siellä sitten ole sen kummempia siivojiikaan ollut, paitsi tässä on yksi Eila, joka siellä aikaisemmin oli, niin sehän siivosi aina kaikki, mutta nyt se Eilakaan ei jaksa enää sinne tulla, kun se on jo vanhettunut. Mutta on siellä nuorempiakin ihmisiä nyt taas, 30-vuotiaitakin varmaan. Mutta siinä on semmoinen pariskunta, se mies vaan seisoo siinä aina vähän aikaa ja se nainen aina ui pitkän lenkin, mutta se on oikein urheilija. Niin ne on siinä jotain 30 olevia, mutta en mä muista nimiä. Se mummo mafia, kun mä naurattaa vieläkin se, kun ai hyvänen aika. Ai hyvänen aika. Niin kerro vaan. Niin naurattaa vieläkin se mummomafia, kun siinä oli semmoisia ihmisiä, jotka kävi aina kesällä. Siinä on yksi semmoinen nainen, joka käy Lapissa aina samoilemassa kesällä. Ja me istutaan siinä penkillä sitten ja sitten siihen tuli joku semmoinen uusi ihminen, niin me sitten vaan ne sanottiin, että tämä on sellainen mummomafia, mikä täällä rannassa pitää jöötä. Ollaan siinä tarkkana, että ei anneta siellä sekaantua sen, että siellä jotkut, no tulihan siinä aina niitä, että ne piirteli niitä koppeja, jotkut aina yöllä kävi piirtelemässä niitä, mutta ei nyt se ole loppunut, että se, ei niitä enää kiinnosta, ne on ne hip-hopparit jo lähtenyt sieltä, niin. Mutta silloin kun muutama vuosikin sitten, niin jos joku maalasi ne päälle, niin taas ne tuli ja maalasi uudestaan niihin omiin rumiin kuviaan. Ja siinä oli semmoinen taistelu aina niiden koppien kanssakin, että hip-hopparit, en tiedä mitä ne on, mutta oi hyvänen aika. Että kyllä se oli niin kuin taistelutannera aina yhdessä vaiheessa, mutta aina siinä mummomafia aina voitti lopulta. Ei ole pahemmin mitään enää tapahtunut sellaisia hullutuksia, kun ne hyppi aina ennenkin siitä semmoisen mollukan päältä ne kakarat aina sinne uimaan, vaikka se oli semmoinen, niin kuin, missä meidän oli nuo sähkölaitteet, niin sen päältä aina hyppivät, niin siinä oli kova tappelu aina. Mutta jos ei siinä olisi semmoista vakituista porukkaa, jotka siinä käy, niin ehkä siinä olisi hajotettu kaikki nuo kopit ja kaikki. Välillä ne kaatoi ne vessatkin siinä. Kuka liian hullu teki senkin. Aattele. Vessatkin kaatovat. Moi hyvänen aika. No sehän oli se alun perin, kun siinä oli vaan semmoinen suo, minkä ne kaivo ylös siitä, se suoalue. Ja sitten laitettiin se semmoinen kangas siihen joku, mikähän se nyt oli, semmoinen viiran kangas. Ja siihen laitettiin sitten sitä soraa, ne teki sen talvella, silloinhan se nyt jo monta vuotta sitten tehty. Niin, no siihen tuotiin varmaan muutama kuormallinen hiekkaa tänä kesän, niin siinä lapsilla on kiva leikkiä, kun se on niin kuin tuommoinen lastenranta sitten kesällä. No tekihän se laiturin, se kuntakin laittoi uuden laiturin siihen nyt tänä kesänä, ja toivat soraa tuohon rantaan, ja että kyllähän ne huolehtii ja nyt teki siinä aina talvella ne auraa kunnan puolesta se rannan ja vievät roskat pois. Ja nyt siinä käy kesälläkin niin pari kertaa viikossa aina sellainen tyttö, joka pesee ne vessat. Se on tietysti kunta laittanut sinne hommat kuntoon, mutta talvella ne on lukossa. No kissa pois sieltä, hei. Nyt Roope. Roope, tule pois. Se on niin kureton kissa kyllä toi, että se ei välitä mitään. Näistä, kun täällä Jyväskylässä on monta avantopaikkaa, niin tämä ei kuulu siihen ryhmään ollenkaan. Tämä on ihan tämmöinen niin kuin yksittäinen ja tämä kuuluu niin kuin tälle porukalle. Tämä
nämä kopit ja kaikki. Meidän tiesi se Hynnynenkin, että se taisi saada ihan ilmatteeksi ton kopinkin silloin. Ja me maalattiin, Jussikin oli maalaamassa. Ja alun perinhän se oli se asuntovaunu, sellainen vanha käppärämaa, missä oltiin. Ja toimihan sekin, mutta sitten nyt on ollut korona-aikaa 80 ihmistä, jotka on uinnut siinä, ajattelepas. Ja nyt on tänä talvenkin taas 60 maksanut, mutta ei siellä niin paljon käy ihmisiä, en tiedä missä ne oikein on. Mutta se, että kun ne käy kaikki eri aikaa päivästä, niin eihän siinä sitten mitään ruuhkaa ole. Mutta nytkin meitä välillä on siellä aina 5-6kin saattaa olla yhtä aikaa aamusta, jos mennään. No, henkistä vireyttä ja sitten just tätä, että se on niin kuin ottaisi lääkettä, että ei tarvitse syödä sit särkylääkkeitä, kun se auttaa tuohon roppaan. Mutta ajattele, kun minä silloin oikeasti, kun se oli kovan työn takana, että siitä burnoutista parantui, niin kun se alkoi niin kuin todella auttamaan, että tunto palasi käsiin ja näin, niin kun sen tietää, että siitä on kuitenkin se hyöty, että verenkierto paranee ja mieliala paranee. Että jos noin lääkärit, kyllähän monet lääkärit käy itsekin, mutta jos ne uskoisi tuohon, että ihmisille kannustetaan avantointia, niin monet vaivat jäisi kuule tuonne avantoon. Mutta on paljon sellaisia marisioita, jotka ei tee yhtään mitään, ne syövät nappuloita ja nippuloita sen eteen. Ja onhan se tietysti aina, tuossa on niin hankala, kun pitää aina pukea kotona ensin ja sitten menet tuonne. Ja sitten taas puet siellä, riisut ja puet, että se pukeminenhan siinä on semmoista turhanpäiväistä olevinaan, mutta talvella on pakko pukea, ei auta. Kauhea kuumuus, mikä oli kesällä, niin jossakin vaiheessa, niin silloin taas niin kun uinti oli se ainoa, mitä jakso tehdä silloin, että pysyi niin kuin, päätti vaan, no tämä nyt on, pysytään hengissä, että käydään uimassa, mutta no se on, kun siinä on lähteitä, niin se viilentää sitten, että se on kyllä, täytyy sanoa, että se on niin, ja sitten se on kuitenkin puhasta vettä, niin ei ole tullut mitään ongelmia siitä ainakaan, että ei ole mitään semmoisia sinileviä eikä muuta, niin siinä voi käydä joka päivä uimassa. Ja se on niin kuin kylpylä kesällä, kun siinä käy niin paljon ihmisiä, että välillä naurattaa, kun ne tulee autojen kanssa tuohon oikein. Ja autokuormallin lapsia tuovat ja iltamyöhä ja välillä on keskellä yötä. Ei 4 aikaa aamuyöstä, jos sattuu heräämään, niin siellä on kauhea kalkatus vielä ja saattaa ratiot soida ja porukka juhlii siinä rannassa. Käyvät uimassa, kun on kuumat ilmat. Niin se on niin suosittu ranta, että ei tiedä moni edes, kuinka suosittu ranta toi on. Kesän talven kanssa. Vaikka se on noin pieni paikka. Sano uudestaan. Ei tämmöisiä filmiä kukaan jaksa katsoa. Älä nyt enää filmaa. Ai. Ja kesällähän tuossa on noin sorsat. Siinä on sorsapesi jossakin lähistöllä ja silloin poikaset tulee siihen. Kerrankin tuli 6 vai 7 poikas, niin se sorsaimo kun käveli mun eteen, kun mä istuin tuossa penkillä. Ja se toi ne poikaset siihen mun ihan eteen, ne kävi niin kuin moikkaamassa, sitten ne lähti taas pois. Että siinä on se tottuu niihin ihmisiin, ketä siinä käy. Niin, ja nyt on ollut joutsenet. Yksi joutsen oli tuossa sitten melkein koko kesän asusteli, mutta sitten ne lähti aina pois syksyllä. Joutsenen poikasiakin, mutta viime kesänä ei ollut. Hirvi ui tuosta poikki yhtenä aamun, kun minä menin uimaan. Niin siinä meni hirvi. No silloin minä en mennyt sinne, kun se hirvi ui sen. Niin. No se lähti siitä poikki lammen uimaan. Mä vähän säikäin, mikä ihme kola loiskasee ja hirvi ui siinä vaan, mutta minä en uinut silloin.
onhan siinä kaikenlaista tapahtunut. No siinä välillä ne ajaa joillakin pyörilläkin siihen ja nämä kuuttikakarat, niin ne välillä aina siinä seivailee ja ainahan siinä on jotain sähläämistä ja sitten on välillä semmoisia, jotka tulee, meinaa majoittua siihen, siitä on sitten joku taas kieltänyt, kun eihän se ole mikään yleinen ranta, että semmoinen, niin näitä matkustelijoita, niin nekin käy siinä aina välillä ja no eihän se haittaa ketään. Mutta ettei siihen kukaan niin kun voi majoittua silleen, tehdä campingia, että mutta kyllä siinä on kesällä aina semmoinen sählääminen, että kuka siinä saa olla tuossa rannassa, kun siinä aina on porukkaa, niin toiset tulee ja toiset menee. Minä kerran ja yritin laskea, ehkä 50 on kerrallaan siinä ihmisiä ja välillä on niin varmaan ihan, että siinä sitten kun siinä vaihtuu porukka, niin saattaa olla monta sataa päivän mittaa kesällä. Se on niin hullu paikka. No kai siitä jokainen saa sen hyvän mielen ja sitten just se rentoutus tulee, rentous. Että jos aamulla käy uimassa, niin sitten on puoli päivää ainakin niin kuin silleen semmoinen rento olo ja ei särepaikkoja ja kaikilla on vähän niin kuin tämä sama. Että siinä on se hyvän mielen olotila tai mikäli tulee sitten siitä, niin eihän se, jos tulisi paha mieli, niin eihän siellä kukaan kävisi. Kuka minkäkin syyn, yhdelläkin naisella on joku semmoinen fibromyalgi tai joku semmoinen, se auttaa sitäkin, että se käy siellä. Ja toiset tulee kävellen, toiset pyörällä tuolta jostain vähän kauempaakin ja joitakin käy omalla autolla ja bussillakin ainakin yksi nainen käy siinä. Mutta sitten kun on monellakin tulee flunssa tai jotain, no sitten se vähän aikaa taas pysähtyy ja sitten taas jatketaan, kun paranee. Kissa kyttää. Eikö tässä nyt jo riitä? Otas me pois tänne. No tää on 1000 taalan paikka, että voi kertoa tällä viisiin, mutta kun tämä avantokulttuuri ei ole päässyt oikein vielä kukoistamaan, että minä en ymmärrä, kun Suomessa on tämmöinen ainutlaatuinen mahdollisuus, että on vielä pakkasta ja kylmää, niin että joka ikisessä kylässä pitäisi olla semmoinen mahdollisuus, että pääsee avantoon. Ja käyhän se Jennikin siellä järven päässä, mutta kun silloin pelkkä laituri, siellä ei ole mitään koppia lämmintä, mihinkä voisi vaihtaa vaatteet, niin sillä taisi vähän jäädä tänä syksyn se. Mutta kun se kävi viime talven täällä, niin se sanoi, että onpas hienoa, kun tässä on näin lämmin koppi ja että täällä on hyvät mahdollisuudet. Ihalta, että meidän koppi, vaikka tämä nyt on tällainen, mikä on työmaaparakkihan toi on, mutta ajaa asiansa. No se nyt on, kato, tietystihän Tuomiojärvelle rakennettiin, siellä on saunat ja kaikki, mutta kun ne on sitten niin kalliita, että ei tää, ja sitten kun mitenkäs täältä nyt edes menisi sinne, että jos ei meillä olisi tuossa lähellä, niin ei sitten tulisi käytettyykään, mutta ehkä sitten muuttaisi sitten lähemmäs jotain toista paikkaa. Mutta en minä jaksa enää muuttaa mihinkään, minä asun tässä. Ei jaksa enää muuttaa. No eihän siinä ole mitään muuta, mutta että tietysti kun minä olen oppinut, kato, minulla on sukat jalassa, kun minulla on puuvillasukat jalassa, kun minä menen sinne ja monella on avantoskenkiä ja mitä kaikkia, minä voi sietää niitä sellaisia turhanpäiväisiä rimpityksiä, rämpityksiä. Minulla ei ole hanskoja eikä mitään, mutta minä otan rasvaa käsiin, että ei sitten helposti tartu siihen, kun tulee ylös ja ottaa siitä kaiteesta kiinni. Ja ne sukat tuntuu aina sitten hyvälle, kun lähtee kävelee pois sieltä, niin ei tartu jalkapohjat siihen pakkasella. Niin me pärjään sillä viisiin. Ja keinot on löytynyt ja ei mua häiritse mikään. Niin, asenne on tärkein avantoinnissa. Kato, ilman asennetta, jolla ei ole sitä asennetta sinne mennä, niin ei tartu jalkapohjat siihen pakkasella. Niin me pärjään sillä viisiin. Ja keinot on löytynyt ja asenne on tärkein avantoinnissa. Kato, ilman asennetta, jolla ei ole sitä asennetta sinne mennä, niin ei tartu jalkapohjat siihen pakkasella. Niin me pärjään sillä viisiin. Ja keinot on löytynyt ja asenne on tärkein avantoinnissa. Kato, ilman asennetta, jolla ei ole sitä asennetta sinne mennä,
niin ei sinne pysty menee. Se on vaan se asenna ensin. Mutta sitten kaikki muut tulee niin kuin plussaa. Että kun ensin menee sinne, uskaltaa mennä, eikä ajattele. Että se on jännä, kun Pirjokin aina sanoi, että ai minä rupesin miettimään kaikenlaista. Että et mieti mitään, siinä ei ajatella silloin kun menee, niin se ei tunnu enää missään sitä niin kuin kesäuintia vaan. Jos aurinko varsinkin paistaisi, niin se on kuin kesällä kävisi uimassa, vaikka se tunne tulee päähän, että tämähän ei ole mitään vaikeaa. No sitten kun sinne menee uisen pienen lenkin ja sitten tulee pois, niin on ihan punaisena, niin se veri kiertää ja olo on hyvä. Niin sen hyvän olon takia sinne mennään, vaan ei sen takia sitä, että se tuntuu kamalalle. Kun monesti, jos siinä rupeaa ajattelemaan, niin kylmäuintiin, niin pari päivää olet sieltä pois, et ole käynyt ja menet sitten, niin sehän on taas ihan, että niin kuin hirveetä ihan, mutta ei ajattele. Sitä ei pidä ajatella silloin. No onhan siinä ystävystyttykin, mutta ei se, niin kuin, se tapaaminen muuta kuin, että kaikki on iloisia, kun niillä on samanlainen fiilis siitä, että se auttaa niiden olotilaa. Suurin osa käy ihan sen takia, että niillä on joku vaiva, minkä takia ne ensin alkaa käymään siellä. Ja kun se on siihen auttanut, niihin särkyihin tai johonkin, niin sitten ne on aina niin iloisia, kun ne tulee sinne ja vielä iloisempia, kun lähtevät. Kyllä mä tiedän, ketä siinä käy, niin enhän minä tunne niitä muuten. Ja harvoin näkee tuolla missään, mutta kyllä ne moikkaa sitten ja jos näkee tuolla. Ja kävihän meillä sen yhden naisen kanssa, kun minä annoin tuon kissan, kun siellä toit tän tänne, niin minä annoin sille tuon kissan, että joo, siinä on sulle kissa, mutta sehän hait sen takaisin sitten, että se siitä. Joo. Mutta ei kyllä nämä on niin kuin, ne käy muissakin kerhoissa nämä samat naiset, ketä tässä käy. Siinä on yksi Pirkitta ja Seija ja tunnetaan muutenkin. Mutta kyllä siinä on muutamia ihan silleen, että tuossa avannolla vaan nähdään. Ei missään muualla sen kummemmin. Mutta kun 10 aikaa menee, niin siellä on aina samat ihmiset melkein, niin niistä tulee tietysti tutumpia, mutta eihän me mitään reffejä mihinkään tehdä koskaan. Kun tämähän vaatii rohkeutta jo pelkästään tuo avanto, niin ne on muutenkin sitten ehkä vähän rohkeampia sitten, että ne ei niin kuin valita mistään sen kummemmin. Tai voivat kertoa, missä niitä on avanto auttanut, kun ne käy tuossa niin niiden vaivoihin tai muuta, mutta ne ei ole valittajia eikä sellaisia, että ne on hyvin semmoista rohkeata porukkaa. Ne käy lenkillä monetkin säännöllisesti ja sinne nyt mennään ihan sen oman tilanteen takia. Ei kukaan sinne mene sen avantoporukan takia, vaan sen takia, että sitten se avanto on se tärkein. Jos tulee sellaisia ihmisiä sinne, niin no ok, jos koppiin mahtuu yhtä aikaa 5-6, niin siinä sitten puetaan ja riisutaan ja käydään avannusvuoron perään ja kuka mitenkin. Ja kyllähän ne joskus sitten juttelee jotain päivän tapahtumia tai jotain, mutta siinä nyt on minullakin niin kuin on 3 semmoista tutumpaa. Mutta nytkin taas se yksi Eija ei ole käynyt vähän aikaa, että minä en tiedä mikähän sillä on, mutta aina sitten kaivataan, että no mihinkähän se on joutunut, kun se ei enää käy. Ja Eila naapurista ei ole käynyt enää, se ei ole voinut, kun se on niin vanha jo hoitaa miestään. Niin sillä ei ole enää voimia sitten siihen. – 2008 sain sen kompostela-homman, kun sinne ei pysty lähtemään, niin minä kekkasin, että me tehdään Jyväskylässä ja mulla oli uudet harmaat lenkkarit. Me kävelin sen 600 kilometriä, laitoin aina ylös sitten sen ja kävelin kesällä ja sit sai heittää lenkkarit menemään, ei kestänyt enempää kuin sen 600 kilometriä. Vaikka ne oli ihan uudet lenkkarit, niin ne meni. Ei enää jaksa samoilemaan lähteä. Minä lähtisin, jos minulla olisi hyvä kunto, niin minähän vielä toteuttaisin sen kompostelan, mutta kun ei sitten enää jaksa sinne
lähtee sinne Ranskaan ja sinne Espanjaan. Pikkasen on harmittanut, kun ei ole sitäkään silloin aikanaan pystynyt menemään. No tämähän on se taiteiluhuone, näkehän nyt täällä on tällaisia puolikkaita taiteiluita, nämä on jäänyt kesken. Nellan taiteiluhan nämä on niin. Kaikki on rempsottaa tässä huusollissa. Ja johan ne taas joku kyseli, että laitat sieltä näitä tauluja näytelemästä, en minä jaksa enää laittaa mitään. Toi nurkkahan se on täyteen noita isoja tauluja. No, sitten minä rupesin yhteen vaiheen miettimään, että eihän minä enää pystynyt mihinkään laittaa, että olkoon nyt tossa, mutta enempää minä noin isoja tauluja enää tee. No kaapit täyteen tuolla eteisessä, mutta enhän minä niin ole laskenut. Joo. No niin, katso kun tässä oli tämä omaishoitajataulu. Tää. Omaishoitajan kuolema. Niin, ajattele, kuka keksii näin hulluja. Ai. No niin. No tää on joku tämmönen kukkaniitty, mikä liekkää ja tää vaan tuli ja kerran, niin sitten minä päätin, että se on Elmo, mutta sitten se Elmo vei sen kotiinsa ja sitten se palautti sen tuohon. Olkoon siinä nyt. No niin. Ai. Kyllä tää on tällaista. Vetelän näköinen muori. No eihän sitä välillä muista, mutta sitten kun alkaa jäykistää joka paikkaan, niin kyllä sen sit muistaa. Mutta siinä on vaan hoidettava tätä elämää niin, että sapuskaa täytyy tehdä tai käydä syömässä jossain. Ja pakkohan se on syödä, vaikka ei niin mieliskään tekisi, niin aina se on syötävä joka päivä. Niin se on vähän tämmöistä. Ja sitten liikuntaa pitäisi harrastaa. Mutta kun se on nyt jäänyt vähän huonolle tässä talviaikaa. Mutta onneksi on noin raput, niin sitten ne on pakko mennä eestakaisin aina, jos lähtee johonkin. En minä osaa sanoa, minkä ikään minä olen. Mitä täytyy jo 80, niin eikö se riitä nyt jo? Ennen vanhaan ne oli vanhoja ihmisiä, 80-vuotiaat. Ai. Nyt ne on senioria. Niin. Ai. Minkä ikäinen sä koet olevasi? No 40 korkeintaan. Jos nyt näin luulisi olevansa. Mutta sitten minä olen katsellut, kun on paljon sellaisia nuorempikin ihmisiä, kun niillä on kaikenlaisia vaivoja, ne on niin vanhan olosia omasta mielestään, niin minä olen ajatellut, että eihän mulla ole mitään hätää tässä. Minä pääsen vielä pussille ja pussi vie sinne sun tänne kaupungissa ja jaksan vielä jonkunlaisia kassia kannella ylös tuosta rappusista. Tai en minä kantele, minähän aina heittelen niitä seuraavalle rappuselle, en minä kanna mitään enää. Reppu on sellaisia. Näin. Joo, miehän otin taas valokuvia, kun tässä on aina kun tulee lunta, niin minä vilmailen välillä tästä ikkunasta. Ja sitten siihen tietysti jäi tuo rantakin näkyviin, että se on noin lähellä, kun tässä on maantie, että jos toisella puolella on tuo koppi. Niin sitten kun valot on päällä tuolla ulkonakin, niin siinä tulee hienoja kuvia. Minä olen lähetellyt Ukrainan tytöllekin ja se aina sanoo, että aiku hienoa, kun on valoa ja on lunta. No parkkipaikkahan siihen nyt jää aina sitten vähän tuohon häiritsee, kun ottaa valokuvia, mitä väliä. Sitten kun tulee kesä taas, niin tässä on niin hienot maisemat, nämä puut ja tietysti tuo koppi ja ranta näkyy joka kuvassa melkein. Mitä se haittaa? Tämä on nyt niin minun kotipaikka, että en minä tästä muuttaisi mihinkään. Vaan mulla on noita tauluja siellä sikin sokin seinälläkin tuolla on noita, mutta kun joku sanoi, että siellä laita oma huusholli, en minä laita mitään omia tauluja seinälle, mutta onhan tossa nyt muutamia jo. Voi. Tämä on tällaista tämä minun huusolli. Nyt luin kirjan, aattelepas. Oli muuten hyvä kirja. Kahvia ja Karjalan piirakoita.
Lotta oli kirjoittanut, se oli hyvä kirja. Meni viikko kun luin, tai viikossa luin. Kahvia ja pullaa. Pyheliinat ja sitten toiset sukat ja nyt minä käyn laittamassa nämä uikkarit päälle. Ja mulla on kaikki aina tehdään silleen samalla viisiin. Tää on tää aamu semmoista. No niin. Semmoista hommaa. No sit kun käy uimassa, sit taas pitää lukea. Uiminenhan on helppoa, mutta pukeminen mitä alkaa olla. Kengät, niin no päättäisiin. No pitäisikö mulla, no minä nyt laitan villapajan, kun villapaita päällä aina. Kyllä se tästä käy. Se on päässyt, että on avaimet aina sitten. No kato kiinni tässä näin. Kirjokin on oppinut laittaa kiinni tuohon aina. No mennään. Jaha, huomenta aamu hämärissä vaan mennään. Siellä on jo ihmisiä kopissa. Ja joku tulee jo poiskin sieltä. Mutta olisi ollut kiva, kun tuo jää olisi ollut tuohon lähemmäksi vielä, mutta nyt se on sulannut. Niin. Onko se pumppu pelannut nyt? Onko se pumppu pelannut? Ei, kun se on nyt pois. Niin, ettei se tarvi, niin. Ai, teille tulee uusi, no. Pukemassa riisumassa. Oli jäätynyt, niin silloin ei pystynyt menemään kauemmas. Voi uida pitempäänkin. Oho. Kyllä tää niin ramasee. Oi hetki. Onhan täällä toisia uimaria, jotka on ihan sellaisia pitempiäkin lenkkiä, mutta en minä ui tällaisia. Siinä on, kato, se pumppu on mennyt rikki. Ja tuo uuden pumpun taas tähän. Onko se nyt riittää? Tuliko selväksi, että avanto-uimari on tässä? Tosi raikastavaa ja mielialaa virkistävää. Näin. Oliko tarpeeksi kylmää? No ei se nyt ihan kylmääkään ollut, mutta
Parempi kuin ei mitään. Eihän se kato, kun pitäisi olla 10 pakkas, sit se on niin kuin oikein virkistävää. Jyväskylän pussit on niin komeita. Kuinka kauan ne kestää, kun ne on niin täyteen, kun tulee kaupungin kotipäin, niin ne on aina ihan tupaten täyteen. No niin, tässä oli tämä aamun lenkki. Eikä meitä ollut nyt siellä kun 4 naista tässä pyöri ja sitten se mies, 5 henkilöä oli nyt, mutta on tässä välillä ollut useampiakin. Tämä on se vakioporukka, mikä tässä joka aamu käy melkein. 10 aikaa. Täällä on hyvä tulla 10, niin täällä on muitakin, ei ole yksin. Ensin oli kesäuinti, sitten menee syksyllä. Niin katso, siinä käy silleen, että siihen tottuu siihen viilenemiseen. Niin se ei sitten tunnu niin pahalle. Että jos lähtisi nyt varmaan yrittämään, niin ei se onnistu sillä viisi. Mutta kun jatkaa syksyllä, niin no niin, nyt mennään. Se on kuule elämä. Mummojen elämä. Tää on kuule mummojen elämää nyt. Ei auta. Ne on sorittanut tämänkin niin hyväksi jo tässä niin kuin olisi liukasta, mutta eihän tää mitään liukasta enää. Miten muuten, onko nyt parempi olo kuin mitä aamulla herää? Totta kai. Kato, kyllä se vähän jumittaa, jos ei käy uimassa. Mutta kun lähtee vaan, niin olisi pitänyt mennä vielä toinen lenkki, mutta ei jaksanut nyt. Oho. Kissa. Missä kissa? No niin. Että jos tänne koti vaan jää ja ei lähde ulos ollenkaan, niin eihän sitä jaksa mitään. Näin minä olen kokenut tämän. Tänään onkin helppoa, kun on näin lämmintä, niin se ei vie voimia niin paljon. Sitten kun on pakkasta, niin sitten siinä vähän menee enemmän voimia, mutta tässä koko systeemissä. Sitten kuitenkin jaksaa jotain tehdä päivän mittaakin. 10 astetta pakkasta on paras. Tai vähän vaille 10, niin sitten. No 15 sitten minä en lähde enää. Että ennemmin on mennyt kyllä, mutta en enää. Ei siinä ole muuta, mutta kato kun sieltä tulee ylös ja sitten kun kaikki on jäässä, siinä ranta ja sitten ne kaiteet onkin jäässä, niin silloin se on hankalampaa, mutta ei se muuten se uiminenhan on ihan samaa. Että eihän se vesi mikään niin kylmä ole. No myöhän juotiin kahvit jo, mutta nyt minä otan kahvia ja ehkä leivän ton kahvin kanssa. Mä olen yleensä tehnyt aamupuuroa ennen avantoa, mutta nyt en viittinyt. Tässä jotain näykitään, että tuossa on vähän banaania tai jotain. Mitä milloinkin. Ja avannon jälkeen? No kahvit tietenkin. Ja sittenhän mulla on monta kertaa, että kun mulla on tiistai kerho, niin sitten mulla alkaa tulla jo vähän kiire. Tänään ei ole mihinkään menoa. Mutta tiistaisin, niin minä sitten taas puen kerhovaatteet päälle ja lähden kerhoon sitten. Se on vaan aloitettava syksyllä jatkaa vaan sitä uintia. Ja mahdollisimman 3 kertaa viikossa vähintään pitää käydä, että se pysyy kylmä tuntuma. Ja menee vaan eikä ajattele mitään, niin kuin moni sitten alkaa siinä pelkäämään mennessään, mutta ei ajattele siinä mitään, vaan menee sinne veteen vaan ja se on helppoa silloin. Jos saa uida, niin antaa mennä. Ja se on siinä. Pois tullessa ei saa jäädä siihen laiturille seurustelemaan kenenkään, vaan mennä sinne koppiin, vaan sitten heti vaihtaa vaatteet, niin sitten ei tule lunssa. Se on siinä sitten. Iloa, valoa ja innostusta. No niin, ja kahvit päälle. Otetaanko kahvit? Kahvia ja pullaa.
pahakurinen tuo kissa. Ei ne mitään enää voi. Mitä se? Se on pahakurinen kuin emäntänsä.